aavetta. Mene aivan oikeanpuoleisen aaveen eteen kasvokkain halausetäisyydelle. Hyvä. Ja aave vastaa koiran tarjoamaan kontaktiin. Ja voitte jutella ja voit ottaa aavelta hukun pois takakautta eteen vetää. Hyvä. Ja aave voi jutella vielä koiralle. Ja sitten voitte siirtyä toisen aaveen luo hukun koiran mukaan. Niin voittaa ottaa pannasta keikuttua. Päästä koira ja vedä ulos ottaa. Niin. On pikkurainen. Ei kiinnosta enää. Voit alkaa maapua tälleen on Suomi alkaa itsellä. Lähde puhuu. Ei, joo. Muuten saat tehdä, mutta älä mene. Älä mene sinne päin, tuntuu niinku enempi tänne. Hyvä. Sitten voit kytkeä koiran. Minä. Ja laita lelu piiloon sinne takkisalle, että saat vielä lopussa leikitettyä sitä, niin että koira ei näe sitä laittaa. Se on vähän hankala. Ja nyt ei ajatella muodikkuutta. Okei, ja sitten kävelette koiran tänne luokse ja palaatte takaisin siihen, mistä lähditte. Sitten jäät siihen ihan kävelkää takaisin siihen, mistä lähditte ja käännät rintamasuunnan tuonne kuvaajaa kohti ja jäät paikallaan koiran eteen. Ja koira ihan päästä kiinni. Ihan löysästi itsestä. Hyvä, kiitoksia. Kuvaus on ohi. Nyt voit vielä leikittää koiraa ja muutenkin nyt saat jutella ja ihan mitä vaan palkata sitä hienosti Saanko ottaa joku muu lelu? Saat ottaa ihan. Pystyy vaikka tämmöset kärvistelyt. Ihan minkä vaan. Nyt ei ole enää mitään väliä. Tuo koira olisi hyvä.